Eemi Luotila ja pelipaikka on niin kuin nelonen iso takuri. Joo, Hannes Pöllä ja pelipaikka on takamies. Sentteri. Takamies sentteri. Joo, no mulla on niinku Vaarin kautta. Vaari on pelannut korista ja sitä kautta sitten mä ja mun samaikäinen serkku niin saatiin innostus lähteä pelaamaan korista Leppävaarassa Lepyssä ja siitä asti ollaan väännetty. No, koripalloahan oli, niin kuin, oli mietitty pidemmän aikaa, kun asuttiin vielä Kuopiossa 15 vuotta sitten. Sitten kun muutettiin Lahteen, niin mun ensimmäinen valmentaja oli itse asiassa myös mun liikkaope. Ja sitten hänen kauttaan niin kuin, oikeastaan saatiin se pien ekstra niin kuin, tönnäsy sinne lajin pariin. Että sitä kautta. Mitä pituuteen liittyy? Se oli osa sitä, niin kuin mietitty vähän niin kuin aikaisemmin. Mä olin pannut silloin lentopalloa Pohjois-Savoni. Sossa? No siis, sitä mukaan kun rupesi tulemaan niin kuin kaikki näitä maajoukkueen leirejä. Ja sitten erityisesti vielä silloin, kun rupesi tulemaan kiinnostus. Niin kuin Jenkki oli yliopistoista, kun oltiin käyty Jenkeissä pari turnausta pelaa HBAn kanssa. Niin sitten rupesi niin itsekin miettimään, että tämä voisi olla niin kuin ihan niin kuin homma meikäläiselle. Että. No joo, mulla oli vähän sama, että just pääsin noihin junnumaajoukkoisiin, 18-vuotiaisiin ja 20-vuotiaisiin. Ja sitten meillä oli Mukis Tomi Kamisen kautta, niin se meni Kotkaan valmentaa ja pääsit sinne messiin. Ja sitten siellä huomasi, että kyllä tässä niin kuin pärjää mukana ja on ihan hauskaa ja siitä sitten lähtee. Siitä olisi sitä ammattilaisia. Jaa. No kyllä, mä oon sitä mieltä, että kyllä Uotila on ihan ilmetty kukkakauppia. Ai se meni tuolla. Sitten mä oon äijä. Hanski olis. Mikä Hanski olis? No ainakin yksi mikä tulisi mieleen heti, että Hanski olisi tuolla ihan hyvä portsari. Portsari, että siinä ei kyllä niinku jengi olisi kiltisti jonossa, kun Hanski on siinä ovella. No, koolahan ei ole siis mitään tekemistä. Niin, ei niin.